sitten körryttelee tällä Opelilla. Minä ajattelin silloin tehdä, että minä Mersun vaahan toiseen tila-autoon, ehkä. Tila-autoon, eli emänälle homma uuden tila-auton. Ja sitten minä Safira otan itselle ja nappaan takaa tuolta nuo takapenkit kaikki irti ja nuo, niin tästä tullut nimittäin niin pikkunen pakettiauto tästä Safirasta sen jälkeen. Ja tämä Safira on ollut ihan ok Opelis, koska tämä on ainut auto, joka meni ekalla katastrofistakin, niin katastrofihommasta läpi, niin tämä Safira on nyt vähän yllättänyt. No, koputetaan puuta. Puuta, mutta silti. Mutta en tiedä sitten vaahanko, mutta saattaa lähiaikoina tapahtua, että en kehtoo nyt spoilata liikkoni. Liikko ruppee spoilomani. Ja sitten ruppeetta sanomaan, että Millo. Ja keskiviikkonahan se on tosiaan tässä Kiuruvesillehän se juttu. Niin ja Vennenihän minä möin tuossa. Elikkä se video, missä Hanskalokerrosta tuli niitä roskia, niin minä olin just Vennen myynyt. Elikkä 2 000 €2000 sain, minkä pyysinkin. Elikkä minähän möin nyt sen halavalla, koska minä halusin sitä nopeasti vai jaloista pois, kun mulla on uusi vene tulossa. Että niin siitä on se helposti 2,5–3 tonniakin voinut suoha, että alumiinivene on kuitenkin alumiinivene, että jokainen voi nettivenneessä mennä kahtomaan, että paljonko alumiinivennellä pyydettää. Olipa se sitten minkä kokoinen tahansa. Oli se 3–4 metrinen tai 6 metrinen, niin vanhoilla boosterillakin pyyttävät ihan järkyttäviä summia, jotka vuottaa. Että minun venehän ei ollut mikään niittivene, vaan se oli hitsattu joka... Saamat meni joka puolella, että ei ollut niittejä siinä. Mutta mullehan tosiaan tullut Jenkistä se Alumacraftin vene ja joku kysyi, että miksi et suomalaista vene, että ottanut suosi suomalaisia valmistajia, niin sen takia, kun sanotaan näin, että ne ehkä teillä Suomessa niin sen mainoksen pielen ymmärtänyt, että mainoksen pielen eivät sillä ymmärtänyt, niin kun tulee Jenkistä tulevilla venneillä, niin ne vähän ymmärti vähän mainoksen nippiäne, niin se pitää valita sieltä, mistä niin kuin älyttän bisneksen päälle näin. Jokainen voi siitä tulkita, mitenkä haluaa, mutta... Mitenkä haluaa asia? Nyt käännytään pihaan. Ja tässä tapahtuu nyt magic. Minäpä näytän magicia teille. Koska meikähän ei niinku... Minähän en niinku tätä autosta halua nousta mihinkään. Niin. Otetaan tuosta nui ja... Nui tehdään magickia, niin ei tarvii turhaa katoa, niin turhaa tässä niin kuule nousta, ilikkeetä nousta aatosta, kun jalat menee kippes. Jalat menee vaan kippes, mutta minä en aja vielä tuonne, kun minä tässä hetken kuvaan, niin muuttuu tuolla se kuva pimmes. Ei kestä katoa, kun jalat menee kippes, kun joutuu nousemaan. Niin. Se on paljon helpompi kuin napista painaa vaan. Kyllä tämä nykyaika on se kehittynyt. Ei tarvii nousta. Kohta ei tarvii tehdä mitään enää itse. Viiksetti on vähän kasvanut tuossa. Kuinka kauan niitä kasvatetaan? Sanokkahan peikkaaksi. Kuinka pitkät kisaviikset tein?
Tuostahan mulle on kanssa, että kun mulla tuo yksi hammas puuttuu, niin minun pitäisi tekohampaat ottaa, niin sanottaa nyt näin, että minua ei niinku vittuakaan itteni haittaa. Sehän minusta itsestäkin, että minä nyt niin tätä elämätä elää, miten muut haluaa. Että meikäläistä nyt ei hirveästi liikuta se yksi hammas sieltä jos yksi hammas puuttuu. Että minähän siihen preikohampaan otin, mutta kun eihän ole pysynyt kiinni. Pysynyt se perkele islamme yksityisen aseman laittama leiko sillä kiinni, niin ei minä jaksa siihen ruveta semmoista. Sehän oli 500 euron hammas, joku se oli jostain kopeiten muovistahan se oli tehty, ja jolla vitu liima-aineillahan se koottivat siihen suohan. Kyllä se aikansa siinä pysyi, mutta sitten lähti vittu, niin minä en jaksa semmoista pultattavata hammasta ruveta siihen ottamaan, kun se on niin vitun pitkä se hoitoprosessi, kun ne vientää sen tuohon kiinni. Se on varmaan vuoden kestää se, kun ensin siihen pullyyä semmoinen ruuvi ja se pitää parantua, ties kuinka vitun pitkä ja blää blää blää. Niin mulle on aivan vitun samaa. Huuttakaa se sen hei. Niin ei se nyt vittu luulis ketään muutakaan häiritsemään saatanaa. Mitä vittu? Te ihmiset selitätte paskaa. Vittu. Hyvää päivää. Se on vähän katuuskottavampi kuin yksi hammas on. Hammas puuttuu, niin se on vähän katuuskottavampi, satana. Pitää nyt kalastajalta vittu hampaat. Hampaat puuttua, satana. Sitten kun kaikki tippuu, niin sitten otetaan tekaarit. Minä lupaan. Mutta siihen asti mennään näillä. Ja siihen on vaan totuttava. Mutta olikohan siinä nyt tärkeimmät päivitykset? Päivitykset tällä kertaa taisi siinä olla. Ei tässä nyt pitää maata mullistavata, mutta pientä voi olla aatonvaihtoja näin. Ja muuten niin lähden käymään tuolla Haaparannassa tuo reissu. Pitääkö mä vähän nuuskoa hakemassa? Nuuskoa hakemassa Huoparirannasta. Mutta pistetään vehkeet kiinni ja vehkeet tästä kiinni ja siellähän on tosiaan lämmin talli, niin lämmin talli, niin ei tarvitse palee. Voi tehdä remonttia sitten. Lämpimässä tallissa tarvitsee. Tuosta nuin ja tuosta nuin. Tarvitaan kiinni. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuleen.